Tervetuloa tänne kulttuuritalolle. Aurinko paistaa ja meillä on alkamassa No Excuses Fight Nightin pressitilaisuus. Illan päättelyssä iskee Melissa St. Bill ja Eva Wallström BBC Liiton maailmanmestaruudesta. What were your first thoughts when it became a reality that we were going to face Eva Wallström here in Helsinki? I'm happy to be here in Finland. To answer your question, I was happy. You know, I was happy to have the opportunity and to share the ring with the champion. Okay, then a question for Leon Taylor. Thank you, Melissa. Cheetos. Thank you. White. But do you think, how would you assess Eva Wallström as a fighter? Well, she got the belt, so she have to be a good fighter. We train hard for the fight. We ain't overlooking her, we ain't taking her lightly, and guess woman win. Aika erikoinen persoona kuvastossa. Musta tuntuu, että hän huijaa nyt, koska on niin suloisen oloinen, että tekis mieli ottaa kainaloa ja pörröttää tukkaa. Mutta pörrötetään perjantaina sitten. Mä oon tosi keskittynyt ja ollut äärimmäisen kova valmistautuminen. Olen välillä jopa harjoitellut fysiikkaa niin, että olen itkenyt tauvoilla, koska on ollut niin kova. Minkälaiseksi uskot on ottelun muodostunut? Uskon kyllä, että kamppaillaan 10 erää ja olen valmistautunut, että se tulee olemaan kovalla temmolla. Risto Meronen. No, minkälaisessa kunnossa se Eva on? Eva on hyvässä kunnossa. Erittäin hyvässä kunnossa. Paremmassa kunnossa kuin mun aikana ajan. Ylemmän höyhensarjan maailmanmestari Eva Wallström.
majority decision, and still the WCC heavyweight champion. Annetaan raikuvat aplodit myös hänen haastajalle, hyvät naisherrat, Melissa St. Bill. Melissa otteli just niin kuin odotin, sillä oli ne heikkoit ja vahvuudet, mitä odotin. Hoidin sen juuri ja se oli niin kuin odotettua, että se menee näin. Mulla muskee se oma luonne, se niin kuin luonteeltaan mä halusin tapella. Luonteeltaan mennä taitoryhkeilijä. Ja sit mun pitäisi pysyä siinä niin taitoryhkeilijä. Ja en mä ehkä ihan pysynyt. Tästä niin myös promoottorina, että ainakin maalla ja mun maalla siellä mukaan täällä on hyvin onnistunut jotain. Mulla on siis ristiriitaiset fiilikset. Mun oma matsi oli hyvä, sitten Niklasel kävi huonosti ja tietysti myötä elän sitä hirveästi. Mutta ilta kaiken kaikkiaan niin oli törkeen kova. Se viva oli tosi positiivinen, se kannustus ja semmoinen, niin sen tunteet, mikä se henki siellä on, ja se oli tosi positiivinen ja tiivis. Ja sitten kaikki on sillä, että oli niin jännittävää, että ei tiedä oikein miten päin olisi. Ja niitä sosi otteluita siihen on pyritty. Teillä on tästä erittäin hyvä jatkaa ja näillä mennään. Näillä. Kiitos.